ei ole mulla markkoja taskussa, mutta viis mä siitä välitän. Kas rikkaus maan, ei konsanaan, voi näyttää meille tietä onnellaan. Ja niinhän sitä kerrotaan kaskussa, että rikkaus syöntä rasittaa. Ja kohtalo pitää kaikki laskussa, miten paljon kukin aina saa. Niin, tää on meidän oman hanuristin soittama tausta, Jukan. No niin, nyt. Aha. Kas elämä on vähän sitä sorttia, että ei se aina hymyne. Niin kivinen on tie, niin onnehen vie, ja toisille se tuntematon vie. Niin moni löpi onnesta korttia, ja palvoo maailman rahoja. Mutta kerran lähestytään porttia, missä markkoja ei tunneta. Mutta köyhä en ole minä kuitenkaan, vaikka markat eivät kilise. Kun laulan mä vaan, niin rauhan mä saan, ja murheet kaikki jäävät unholaan. Ja unelmat ei lopu multa milloinkaan, vaikka muille niitä jakaisin. Sillä syömeni ompi niitä tulvillaan, ja siksi minä uneksin. Tää on sama kuin sinä saat rauhaa laulusta, ja ei tarvitse rahaa. Ja mulla on niitä unelmia. Sä kätes mulle anna, oi heilini, sulle tarjoan unteni helmivyön. Oi tulles nyt vaan, sä suveilemaan, mä näytän sulle unten satumaan. Sä pelkät ja emmit mua rakkaani, etkö usko onnen unelmiin. Kun pennitön uneksia seurasi, sulle matkallesi annettiin. Hyvin meni. Ja hienot sanat tässä. Aika hyvin. Muutamassa kohdassa minä, mutta ei se mitään. Kai se siellä menee. Sinne kuunnellaan menee. Kuunnellaan nyt. Mä halusin vielä sitä ennen sanoa, että musta tässä on hienot sanat, kun mullahan on ollut oma semmoinen videokanava, niin se on nimeltään She Lives Her Dream, ja se tarkoittaa englanniksi, että hän elää unelmaansa. Mm-hmm. Kun mulla on niin paljon unelmia, ja mä haluan niitä toteuttaa. Niin kuin se, että pääsis just työkseen tekemään musiikaa. No näin, ja, on, näin, ja sitten kun mä oon kattonut sitä prinsessa-elokuvaa, missä on se niinku, mä oon sullekin näyttänyt, missä on se niinku lumiprinsessa, niin siitä on tehty musikaali, niin mä haluaisin päästä siihen sitä Annaa näyttelemään. Ja sitten just kaikki, että no mulla on tosi paljon asioita, mitä mä haluaisin elämässäni toteuttaa. Niin mikä sulla on unelma? No ainakin se, että minulla olisi terveys hyvä vaan eteenkin päin, se on ykkönen ihan oikein. Joo. En minä nyt osaa sanoa muuta. Mistä sä haaveilet? Jotain, mitä sä haluaisit vielä elämässäsi toteuttaa? Mitä se nyt olisi sitten? Kuule, minä olen kyllä niin paljon kyllä toteuttanut ja muuta, että en haluaisit minä sä jossain käydä jonnekin matkustaa? Ai niin, että jos jo tuonne Impilahelle pääsisi vielä käymään. Niin. Oi, sehän olisi hienoa. Me voitaisiin mennä sinne vaikka yhdessä. No vaikka. Se olisi kyllä hienoa. Se on nykyään, eikö mutta se ole Venäjää? On. Oletko sinne koskaan käynyt Venäjällä? No en ole muuta kuin tuolla, mikä se nyt oli, missä on, Viipurissa. Viipurissa on käynyt vaan. Joo, okei. Okay. No mulla ei ole niinku matkailuun liittyviä unelmia, mutta mulla on semmosia asioita, että just joku, mä aina pienenä halusin päästä lasten elokuvaan ja semmoinen, että pääsis itseään toteuttamaan, just kirjan kirjoittaminen ja semmoisia asioita.
No ne voi toteutuvakin sulle sitten. Katsotaan, niin. Mihin tässä vielä ehtii ja pystyy. Ja... Se on hieno homma, että aina niitä pitää yrittää. Ja mä oon sitä mieltä, niin kuin tuossa laulassa sanotaan, että se, että elää niitä unelmia, on tärkeämpi kuin se, että olisi paljon rahaa. Niin, mieluummin hyvin pienellä palkalla esiinnyn jossain, kuin että mulla olisi paljon rahaa, mutta joku työ, josta mä en tykkää. Niin, totta kai se on selvä. Se on hyvä, että saa toteuttaa sen vaikka pienellä summallakin. Niin. Mutta jos ruusleipää pitää kumminkin saada aina välillä. No se on totta.